hyökkääjä Janne Ritamäki, lämpimästi tervetuloa Mikkelin ja Jukureihin. Kiitoksia. Taskussa vuoden sopimus sisältäen kuukauden koeajan. Millaisia ajatuksia siitä herää? Pelkästään positiivisia ajatuksia, että on tosi iloinen tästä chanssista ja olkapääleikkaus, kesäalusto on historiaa ja ollaan täydessä toinas tulossa kohti Mikkeli. Pani varmasti haluaa tuota olkapäätä vähän vielä selville, niin vieläkö se puranaa tarvitsee leikkauksen jälkeen? Ei tarvitse puranaa enää, että mennään tosissaan. Sut tunnetaan suoraviivaisena laitahyökkäjänä. Onko se menu, mitä täällä Ikioma-areenalla tulee ensi kaudella myös tarjoamaan? No se on just tätä suoraviivaisuutta, fyysisyyttä, maalille ajoa, että sitä multa odotetaan ja sitä tullaan saamaan, että viihyn paljon vastustajan maali edessä ja sieltä lyödään ribaundeja sisään ja likaisia maaleja. Toivottavasti näitä nähdään myös ensi kaudella. Katselit tuossa kopissa ympärillesi nimilaattoja. Löytyykö siitä tuttuja kavereita? No muutama tuttu kaveri, kenen kanssa on pelannut. Ja sitten loppuja vastaan on pelannut sitten kaukalossa. Että tosi mielenkiintoinen nippu. Pakko kysyä vielä tuosta yhtälöstä Mikkelin Jukurit ja Liiga nousijajoukkueen. Millaisia ajatuksia se pelaajan päässä herättää? No sehän tuo hyviä ajatuksia, että aina tuo lisää mielenkiintoa mediaa ja sekä pelaajankin keskuudessa, että tulee uusi paikka ja sitä kautta tulee mielenkiintoisia pelejä ihan varmasti. Ja Mikkeli mestiskartalla pärjännyt niin loistavasti, että on varmasti ansainnut tämän tilaisuuden näyttää myös pääsarjatasolla, että tosi hyvät fiilikset tästä.